Pristeel Oy on kattoturvatuotteiden ja sadevesijärjestelmien valmistaja. Ja me ollaan markkinajohtaja Suomessa. Eli lumiesteet, tikkaat, kulkusillat, turvavarusteet katolle, sadevesikourut ja siihen liittyvät alastulot ja tarvikkeet, mitä siihen tarvitaan asennukseen. Terästä me käsitellään semmoinen 7000 tonnia vuositasolla. Primapowerin koneiden läpi ajetaan noin 1500 tonnia. Se ei sinällään niiden koneiden kapasiteetille, se ei tonnina ole paljon, mutta me tehdään sitä tonnimäärästä yli 2 miljoonaa kappaletta. No se on yli 30 vuoden takainen historia, että 92 vuonna on tullut ensimmäinen kone. Nyt on 5. kone menossa, että meillä on 2 Sierre Brilliance-konetta 2015 ja 23 vuosimallit. Ne molemmat koneet on liitetty tuohon 2-lehtiseen kompovarastoon, missä on 26 varastopaikkaa. Se on automatisoitu, se on niin perusta sille, että me pystytään ajamaan iltaisin ja öisin miehittämättömiä ajoja ja viikonloppuisin. Että materiaalia syötetään koneille ja sitten käyttäjät purkaa koneet sitten kun ajot on valmistunut. Kun uusi tuote tulee markkinoille, niin se yleensä kehittyy siinä muutaman vuoden aikana. Jonkun verran siihen tulee muutostarpeita, niin tämä antaa hyvin joustavan tavan valmistaa ja kehittää niitä tuotteita. Koneet on toiminut hyvin ja jos jotain ongelmia on, niin huolto on toiminut hyvin, että apua on kyllä saatu hyvinkin nopeaa. Kun on ollut ideoita ja tarpeita kehittää tuotteita, niin niihin on myöskin kehitetty ratkaisuja. Että ollaan saatu toimimaan koneet paremmin ja kehitettyä tuotteita eteenpäin, niin kuin Primapowerinkin tuotteita.